Nykyiset teollisuusalat ovat aika lailla tutkineet omat vaihtoehtonsa loppuun ja tulossa olisi sellainen eri teollisuuden alojen välinen sivuainevirtojen hyödyntäminen. Ja mä käytän sanaa tämmöisessä sitten symbioosituotteita. Ja niillä tuotteilla mä tarkoitan sitä, että sillä yhdistetyllä 2 tai 3 teollisuuden sivuainevirrasta, jotka tulee eri prosessista, yhdistetyllä tuotteella on joku parempi ominaisuus kuin näillä millään yksistään. Ja sitä kautta nämä symbioosituotteet niin voisi olla sellainen tulevaisuuden kuva, millä saataisiin vielä lisää näitä teollisuuden sivuainevirtoja järkevän käyttöön. No, se vaatii pikkusen viranomaisilta myötätuntoa. Sitten se voi vaatia joissain tapauksissa pieniä lainsäädännöllisiä fiksauksia, mutta ennen kaikkea se vaatii hyvää tahtoa ja ennakkoluulotonta asennetta.